No niin, tultiin tähän varannalle keräilemaan. Katsotaan, että löytyykö mitään. Koita sä etsiä. Kato tossa. Se on jossain tossa. Jes, jes. Se on tossa. Missä? En tiedä mihin se katos. On se tuolla. Eli se on naula. Mennään toiseen paikkaan. Peitä vähän sitä monttua. Tässä on voimakas. Joo, eli toi kanava on vähän, älä sitä peitä. Mun kanava on vähän niin kuin monipuolinen, että siellä on kaiken näköistä paljon, niin ei ole pelkästään niin kuin ruoanlaittoa ja tollaista, että löytyy vähän laidasta laita retkeilyä ja sitten tietenkin tämä uusi harrastus tässä ja tämmöistä, mitä nyt sattuu tulemaan. Kesäaikana se on enemmän tämmöistä retkeilypainotteista ja tämmöistä metallin paljastusta. Mihin se hävisi? Tossa. Joo, tälläsi. No, tätä rantaviivaa nyt vedetty tässä. Ei ole löytynyt oikein mitään. Foliopaperia ja semmoinen vähän niin kuin sormus, mutta ei sormus. Ihan mitä vaan. Kulta tai diamond. Melkein mitä vaan, mitä löytyy. Ei oo pahemmin ollut mitään. Kokemustuntuuksia. Hyvällä. Sisällä ja. Noin syvälle ollaan jo kaivettu. Mitä? Häh?
löytyykö mitä arvokasta? Ei ole vielä löytynyt. Sinne pipahtaa varmaan jotain on. Joo, varmaan jotain on. Kun... Se on ihan helvetin syvä. Mä veikkaan, että se on aika keskellä sitä. Vieläkin tuntuu. Ei jumala. Vielä sisällä, vielä sisällä. Se on tossa jossa. Se on enemmän tää. Miksi se menee kuin putti? En mä tiedä, se on joku iso. No siinä. Se on joku tommonen. Se oli iso puutta. Se oli iso puutta. Tunneeksä se sinne jo? Se on joku ontto. Mä en tiedä mikä siinä on. Se on aika iso se metallinen. Joo. Ai se löytyy jo. Joo. No se jäähän kato. Siellä on hopiat ja kaikki. Joo. Pelipojalla oli tommonen ja niin monet kerät olivat taisi kaivaa. Ja sitten tommonen metallirasi ja museo, se kantoi. Joo. Joo, mä oon kans niitä videoita kattonut paljon. Kun... Eikö reunoja löytyy? Ei. No se on iso kuule arkku. Tossa on reuna. Se on kyllä ihan jäätävän kokoinen. Se tuntuu, että se on pyörä. Pyörä. Tuntuu, että se on pyörä. Pyörä? Pyörä. Semmoinen... Ai joo. Kato. Tehdään jotain isompi kuoppa. Se on kunnia mitä. No. Onko se hopi? Mitä tää on? Tää on joku tommonen. Onko se muovia? Ei oo metalli. Joku metalli. Mikäköhän tää on? Kato se. Se muovi jäi. Uudista ensin. Oli sitten jännitys. Oli, oli. Joo. Ei ollut sitä aarta asia. Kyllä tää jo ootteli, kun olisi hyvä. Joo. Sellainen. No niin, nyt löytyy 5 sentin kolikko. Katsotaan, löytyykö tosta vielä. Toi oli tosiaan, toi oli jossain toi aikaisemmin löytyi toi iso metallinen kansi, niin se löytyi jostain 40-50 sentistä.
Aika syvä. Ei oo enää mitään. Sit jatketaan. Ensimmäinen kolikko tähän päivään. Tässäkin on. Ai jäikö löytyis joku sormus? Hävitetään kaikki tommoset rautalangat ja kaikki mitä löytyy, ja roskat samalla tää pois. Se on suunnilleen tossa. Se on tossa Teemu. Lapio. Aatu. Anna se piippari. Onko se sormus? Kato perkele! Sormus! Mutta onko se toi mitään? Onko ne muualta? No, tää on joku pilipalisormus. Tässä on tähtiä ja kaikki. Tuommoinen sydän. Tee mulle sormus. Kyllä ne on pikkuille. Joo. Wow! Kokeile tolle ensin. Missä se kohta? Joo, jossain tosta. No se löytyy. Pistä sekin roskiin. Taas tommonen voileipä pussin sulkija. Tossa on. Siinä on jahaa. Teemu. $48, $49, $50. Tossa. Se on tossa. Ei. Onks täälläkin? Se on siinä. Teikun roskaa. Joo. Roskaa! Tossa kohta. Voi vittu, tää on näitä leipäpussisulkijoita. Oletko sinne leipäpussi? En tiedä. Ne on osattu viedä roskiin, mutta ei näitä. Siinä on. Tossa. Se on aika pinnas. Mitäs siellä? Naula! Oh, wow. Tossa. Iso naula.
siinä. Mitä me löydettiin? Taas naula vai? Siinä. Siinä. Se on se roska. Yeah. Siinä. Roska. Tässä on nää, nää vallihaudat. Täältä varmaan voisi löytää vähän mitä vaan. Menee tuolla. Löytyy Lapin kuulta pullonkorkki. Tosta montusta. Mitä ihmeentä tää on? Tossa on jotain. Tuo. Josta löytyy luurenko? Teemu. Mikä siellä on? Se on niinku tossa noin. No. Tommonen metalli. Metallin palaa peitetään monta. Joo, tommoset vallihaudat tässä. Näitä on aika paljon tässä. Tähän mennessä ei ollut vallihaudoissa kuin nauloja. Antaa aika voimakkaan lukeman tosta. Tossa. Mikäs tässä? Haluuks Teemu kaivaa? Ai niin, mut sun on se pääjuttu. Teemu on särkee pie. Tosta noin. Tossa se on. Eikö toi oo? Toi on puuta. On se vieläkin tuo. Se vittu. Näitä löytyy ihan vitusti täältä, näitä nauloja. Ei ku etiöpäin. Ei ole löytynyt kuin nauloja ja pullonkorkkeja täältäkään. Rannallakin on aika vähän, se on vissi aika suosittu paikka näin piippereihin. Tässä on tämmönen vähän pidempi toi vallihauta tuo, missä toi Teemu menee tonne asti menee.
En tiedä viittiks tonne mennä kyykkimään tonne vallihaudan pohjalle kaiveleet. Tuski siellä mitään on. Tosta antaa lukemaan. Katsotaan, onko se tosiaan pinnassa. Tossa. Ihan pinnassa tossa. Teemu! Mä tarviin sen lapio. Tuo! Pullonkorkki. Karjala. Karjala takas. Brrrr. Kuulee. Ja pullonkorkki. Kannattaa olla aika vaihanvainen. Mullakin paljas näppeinen täällä. Siinä on ensimmäinen lasi siihen. Mä veikkaan, että täällä on nyt se tuli pois. Naula. Naula taas. No niin, perkule. Paljon noita nauloja täällä. Tuntuu vähän semmoiselta. Miten se nyt sanoisi? Kun ei tuukko nauloja. Yksi vaivainen kolikko löydetty. Katsotaan Teemun kanssa vielä toi tosta. Joo, täällä on tämmönen. Tiedän mikä on ollut, joku kahva. Tällainen. En tiedä mihin on kuulunut. Jos joku tietää, niin pistä kommentti. Tää ihan tossa pinnassa. Ja hakane tämmönen.
No niin. Uusi päivä ja uudet kujet. Onko tää nyt kolmas päivä? Käydään tossa. Voi perse. Akku loppu. Kohta. Tuosta löytyy tämmönen. Onko tää joku salpa tai joku